Hei ja tervetuloa tänne aurinkoisen Oulujärven rannalle tämänkertaiseen virsivarttiin. Minä olen Jussi Keinonen ja ohjaan tämän virsivartin. Tässä virsivartissa lauletaan seuraavat virret. Virsi 112, 1, 1, 2. Virsi 124, 1, 2, 4. Virsi 318, 3, 1, 8. Virsi 581, 5, 8, 1. Ja virsi 560, 5, 6, 0. Tervetuloa mukaan. Virsi 112, 1, 1, 2. Tule pyhä henki luoksemme ja täytä sinun uskovien sydämet. Jo sytytä rakkautesi liekki palamaan ja liitä yhteen kaikki kielet, kaikki kansakunnat maan. Yhdessä uskossa Herramme Jeesuksen Kristuksen. Halleluja, halleluja. Virsi 124, 1, 2, 4. Köyhän sydämeni nyt henki totuuden, on sitä kyneleni, kun täyttä syntisen. Ei itku tuska pestä, voi sitä vääryydestä, sen teet sä armoinen. Tunnethan köyhyyteni, näin olen avuton. On kylmä sydämeni, tyhjä ja valoton, vaan kylmyyteen ja vaivaan nyt pyydän tulta taivaan. Toivoni sinä on. En synti turmelusta pois sielustani saa. En tuska ahdistusta voi itse karkottaa. Tyhjäksi merta luoda ja yöstä päivä tuoda on yhtä vaikeaa. Rukoilen Herra yhä henkesi lahjoita. Sytytä valo pyhä mieleni kirkasta. Usvat aamu voittaa, taas uusi päivä koittaa. Saan elää armosta. Virsi 318, 3, 1, 8.
sä ainoa, heikkojen auttaja, anteeksi antaja, uupumaton. Pyhyys ja puhtaus, rakkaus, virvoitus, totuus ja armahdus sinussa on. Kun uuvun haavoitun, huomassas Herra sun, suuren ja siunatun, levätä saan. Toiset jos hylkäävät, kasvosi lempeät, puoleeni kääntyvät rohkaisemaan. Herrani armahda, ohjaa ja taivuta, minne ja milloinkaan tahtosi vie. Neuvoilla henkesi, valaise mieleni, tee Jeesus rakkaaksi ristisi tie. Ainoa puhtaus, syntisen uskallus, tuskassa lohdutus, pyhyytesi. Vaatteeksi anna se, ohjaaja varjele, jokainen askele Jeesukseni. Virsi 581. 581. Kiitos Jumalamme, kun annoit kauniin maan. Annoit jylhät metsät, loit vedet virtaamaan. Kiitos sisukkaasta työstäisi en. Kiitos isän maasta ja kohtaloista sen. Sovinnossa meidän suomaata rakentaa, että jokaiselle se kodin tarjoaa. Kädestäsi maamme siunauksen saa, ohjaa esivaltaa ja viisauttajaa. Herra pyhän hengen suo kodit rakentaa, saavu perheisimme ja rauhan mieltä jaa. Auta Herra, että meistä jokainen oman paikan löytää, käy työhön iloiten. Rukoilemme rauhaa myös koko maailmaan, että kaikki kansat pian saavat isänmaan. Sinä Herra saatat mielet avartaa, että ymmärrämme on yhtä koko maa. Lauletaan lopuksi virsi 560. 560. Maat metsät hiljenneinä ja meret tyyntyneinä kiittävät Jumalaa. On lannut voimaa tulten, va
sitten vain sydän puhua nyt saa. Sinua Jumalani nyt kiitän iloissani, kun tunnen voimasi. On kaikki hallussasi, soi taivas kiitostasi, ja koko luomakuntasi. Nyt ihmettelen tässä, näin Herra elämässä, lastasi talutat, suot armolahjojasi ja hoidat sanallasi. Ja joka päivä armahdat. Aamusta aamun herän ja ilta illan perän käyn rauhas nukkumaan. Voin päivän liittää ja hyvyyttäsi riittää, et Herra väsy auttamaan. Vaan tunnen murheissani taas Herra matkallani, pois kuljin tieltäsi. On turva lapsellasi vain laupeudessasi. Näin sulje minut helmasi. Kiitos kun olit mukana tässä virsivartissa. Ja tervetuloa ensi viikolla uuteen virsivarttiin.